Joo. Siellä jossain kommentissa oli, että pitäisi esitellä vähän tämmöistä nykyaikaisempaa pyöräkoneetta. Niin. Tehdään nyt tämmönen pikainen esittely vaikka tästä Volvosta ja käydään sitten vaikka pillariakin kahtamassa. Niin vähän eri koko luokkaa kuitenkin koneet. Niin. No tämähän nyt on kiinteällä kauhalla tämä. Tällä ei muuta tehdäkään kuin vallastalla ja syötetään seulla ja muuta. Ja mitähän tästä muuta osaisi kertoa. Paineilmavehkeet on tässä. En itse ihan tarkkaan tiedä mitä kaikkea se käyttää. No penkin jousitus ainakin, mutta en ole vielä niin paljon perehtynyt tähän, että mitä muita toimintoja tuon takana on sitten. Ja automaattirasvari, eli kaikkiin tappeihin ja niveliin ja mitä tällä nyt on menee paitsi tuohon kartaan, niin ristikoihin ja kannatinlaakereihin. Niin niihin ei tietysti mene tuo, mutta ne on kyllä aika lailla ainoat nipat, mitkä pitää käsin rasvata, että kaikki muut hoitaa sitten tuo. Ja. Mitäs muuta? No, konepeitathan näissä on nykyään hirmu isot verrattuna vanhoihin, että kun siellä on tuolla aivan älyttömän iso tila, missä on kaikki hiukkasloukut ja muut nykypäivä päästölaitehömpötykset ja semmoset. Kurkataanpas sisälle sitten nopeasti tuosta vielä, niin mitä sieltä löytyy. Tältä näyttää niin tämä hytti, että vipuohjaus. Ei ole pakko rattia käyttää, vaan voi tällä ajella tai sitten ratilla, kummalla tykkää. Ja sähköohjatut vivut tai sähköohjattu hydrauliikka, niin kuormaja toimii niillä. Ja sitten on ajotietokoneita, sitten tuossakin on vaakakone, oma vaaka. Ja sitten on vielä erikseen tuo, millä tehdään oikeasti töitä, niin sitten tuo sinne saapi kaikki tiijat ylös ja muuta. Ja tulostin ja niin monen rivi on sitten noita katkaisijoita tuossa. Ja peruutuskamera ja mankka ja LA-puhelin on tuohon laitettu. Tämmönen tämä niinku noin suurin piirtein on. Suurin piirtein tältä näyttää täällä kuljettajan paikalla sitten. Joo, kävelläänpäs tuohon pillarin luokse, niin katsellaan vähän, että minkälainen se sitten on. Hirveästi ei oo muuta eroa, kun pikkusen on pienempi ja sitten toi kauha, niin se on pikaa kiinni tuossa. Niin. Tällä sitten pystyy aurailemaan ja tekemään vähän muutakin talvella sitten. Hiekottelemaan ja muuta. Siinä on hydrauliliittimiä ja sähköpistoke sitten auran sähkölle. Ja. Eipä tässä oikein muuta eroa. Samalla tavalla on rasvarit ja muut tässäkin. No hyttihän on tietysti vähän erilainen kaikissa koneissa tämän merkeissä, mutta hyvin samanlainen periaate kuitenkin kaikissa. Että tässä ei vaan ole vipuohjasta, että tässä on vaan pelkkä ratti. Ja sitten on nuo kuormamme hallintavivut. Tästä en olekaan ihan varma, että kappa se tämäkin on sähköohjattu, että ei ole hydraulisella esiohjauksella enää tämäkään. Ja samalla tavalla vaaka on tuolla ja tulostin ja kamerat ja mankat ja no LA-puhelin on tässä tuolla, että muuten ei ole mitään eroa. Ei ole muuten mitään eroa.
Ja. Tältä näyttää tässä koneessa. Se on vähän erilainen tämä puomisto rakenne, että tässä tuo kaahan sylinteri on tuossa yläpuolella. Sitten niin kuin tuossa valossa on tuolla, katsotaan, niin siinä on tuo sylinteri tuolla sitten tuolla eri välissä, että niin, semmonen. Tässä nyt lyhykäisyydessä tämmönen lyhyt esittely, että minkälaisia nämä nyt on. On. Että erojahan näissä on paljonkin jo toi nyt 50 vuotta uudempikin kuin tuo pillari, että on se omalla tavallaan paljon mennyt kehitys eteenpäin, että ja mitäs muuta. No siinä joku kyseli jollain videolla, että onko nämä nelivetoja tai jotta, niin joo, kyllä nämä on nelivetoja, ei nämä muuten liikkus minnekään. Ja mitähän muuta minä keksisin, enpä minä oikein mitään muuta keksi. Että. On nämä aika isoja. Ison näköisiä ainakin, jos ei isoja ole, mutta ison näköisiä, kun nykypäivän tekniikka tai vaatimukset on, että vaatii vähän tuota tekniikkaa tuonne pakokaasun jälkikäsittelyä ja muuta semmoista. Niin. Kasvaa vähän tuo konekopan koko sille. En tiedä sitten, että auttaako ja pelastaako ne saastelaitteet mitään, että jonkun verran niissä aina ongelmia on meillekin jopa, että viimeksi tänään kävi Volvon, mistä tääkin vähän roppaamassa, mikäli tällä kertaa ollut häiriön syy, mutta tehot tästä ainakin hävisi silloin ihan kokonaan, että oletettavasti ainakin kuntoon tuli, kun vedot parantui, että niin. Lyhyempä konnet lukkoon ja lähdetään viikonlopun viettämään.